viivaan Pelaamo takaisin Pelaamolle. Laukaus meni maaliin! Jesse Pelaamo! 1-0, kun 2,5 minuuttia ottelua pelaa. Erittäin hyvä maskin teki. Kukahan siinä oliko toi Lehtonen? Lehtonen tai Myrsky, kohta nähdään hidastuksena, niin hyvin Pelaamo antoi sen maskin muodostua. Ja tuonne kilpikäin alanurkkaan, ehkä 5 senttiä tolpasta, niin loistava veto, tuommoinen 10 senttiä korkea. Katsopas tästä näin, kun on hyvä maski siellä edessä. Noin. Rauten yrittää. Se on Myrsky, joka siellä on maalivahdin edessä. Tarkka laukaus. Tarkka veto. Sitä ennen muuten edellisessä ylivoimassa, niin näitkö, miten pelattiin sen toiseen aaltoon Pihlajamäelle lämärillä. Tuollahan teki Keuka molemmat maalit Lempäälässä. Kyllä. Eli selvästi on tuohon ylivoimaan haettu nyt just sitä, mitä mä oon monen kertaan tuonut tätä toista aaltoja. Joutuu hieman vaikeuksiin, menettää kiekon ja sitten on Lekillä paikka ja paluu kiekosta, laittaa Leki ilmastako lyöli sisään. Oli kyllä komea maali. Siinä Pulliainen menettää kiekon ja Leki tasoittaa. Joo, turhaa halvalla sai kyllä ton maali, että Aitola löi tuonne rumpuun rännikiekon ja huolimaton vastaanotto Empu Pulliaiselta ja siitä Leki saa ton paikan ja hienosti ilmasta sen riparin sitten Leki pelaaja viimeisteli. Noissa vaan pitäisi olla niin tarkka ja ottaa huolella noi tilanteet. Pikkusen siinä hanskasta nyt Tervolta toi kiekko kirpoaa ja kyllä hyvin ilmasta laittaa sitten. Kyllä, siinä oli hyvin paikalla. Melkoista taiteilua ja kiekko pysyi keupalla, vaikka välillä vähän riskillä mentiin. Mutta on aiemminkin todettu, niin nuoret ei tiedä, mitä ne paineet on. Niin, kyllä. Joo, ja se on hienoa sinällä. Ja kyllä pakko sanoa Hongasta, että jos viime kaudella olisi tollaisia, niin kuin monesti teki, ai nyt synttö, on paha paikka ja sieltä tulee maali. Nyt jää jälleen aivan yksin Keupa maalivahti siinä maalillaan. Nyt on Keupa puolustus kyllä sitten aivan kuutamolla tässä tilanteessa. Ja Leki siirtyy 1-2 johtoon. Joo, Leki lyö hyvän paineen nyt tuonne pakeille, että toikin jäi tuonne kiekko tuonne kulmaan. Keupa ei päässyt sieltä pois. Pois yrittivät pelaamalla tulla siellä ja siellä tulee kiekon menetys ja nopeasti pelataan välimaalle. Hyvä one-timeri ja reboundista, niin siitä etunurkasta lyödään johtomaali tähän pelin vieraille. Jälleen riittää keskelle, siinä on tilaa tulla väkiparta. Lahtinen laukaus ja 1-3 ja oho, mikä alku Lekille ja nyt on kyllä oli hieno hyökkäys, mitä kiekko liikkui tuossa noin, niin oli kyllä niin kuin jääkiekkoa puhtaimmillaan. Vielä hieno viimeistely Lahtiselta. Karmea alku kyllä maalivahille. 2 edellistä ei ole voinut yhtään mitään noille paluukiekoille. Nyt varmaan vaihdetaan tässä kohtaa. Otetaan ainakin aika lisää tähän kohtaan. En tiedä. Tervo on torjunut loistavasti tässä sarjassa ja näissä pudotuspeleissä, mutta katsotaan. Joskus joutuu joukkuetta herättelemään. Mutta uskoisin, että kyllä jatkaa vielä. Kyllä mä uskon kanssa, että jatkaa. Ehkä ei ihan ole teräviä alku ollut hänelläkään. Se ensimmäinen ripari tuli hanskasta kuitenkin. Kiertää kiekko viivaa. Olli Tervo! Ja sieltä tulee Heleniuksen ohjaus, mutta puhelimeen mennään. Ei nuolasta ennen kuin tipahtaa. Minkähän ihmeen takia? Ainakin näin live-kuvan perusteella niin ihmettelen, mitä siinä katsotaan. Joo, en tiedä. Hieno pelaaminen Strokalta. Pitää pitkään kiekkoa. Antaa viivaa, suora one-timeri tuolta Olli Tervolta siihen vastakiekkoon. Ja Helenius on siellä, niin katsotaan sitten maalivahin. Katsotaan, onko maalivahin alueella. Ei kyllä ole. Ainakin Rautiainen on maalivahin alueen ulkopuolella. Joo. Ja siellä on Keupa paikkia joka tapauksessa maalivahdillekin kotijoukkueen kannalta, kun sitten tulee Kumpulainen hyökkäys alueelle. Kumpulainen kiekko maalin taakse, Huttu. Ei pysy mukana, väkiparta, kiekko keskelle, laukaus! Ja peli on tasan! Peli on tasan, Keupa tasoittaa ja peli on uusi tässä kohtaa. No niin, aivan loistava maali taas ja Teemu Huttu rakentaa ton tilanteen loistavasti. Ja onko se OP Viinikainen, harvemmin näkee maalintekijätilastoissa, mutta se on Viinikainen, joka nousee hienosti tuohon väliin. Huttu antaa siihen syötö. Ensimmäisen vielä Rautinen torjuu, mutta reboundista niin pakki Viinikainen OP. 3-3. Tämä on nyt jatkumoa siitä, mitä sanoin, että se ensimmäisen erään loppu oli erittäin hyvä Keupan tekemistä. Ja se on kysynyt se vire päällä. Nyt on Keupalla hyvä tekeminen tuossa. Käys. Pääsee Leki väliin ja sieltä tulee sitten vanha talo. Ja siitä on tulossa sitten rangaistus. Tuleeko jopa rankkari? Kyllä siitä tulee rangaistuslaukaus Lekille.
siinä sen verran huidotaan maalintekotilanteessa. Nyt on sitten, katsotaan tuleeko Vanhatalo itse rankkaria vetämään vai kuka tulee. Rangaistuslaukaus joka tapauksessa ja siinä nyt sitten tästä ja Viinikainen siinä. Joo, ehkä ihan järkevä virhe, niin. Mutta aika paha oli tuo hänen virhe. Toi oli huono syöttö, minkä hän antoi, tai sanotaan huonoon paikkaan antoi tuon syötön ja siitä. Haaranen tulee rankkaria vetämään vastassa Tervo. Ja Haaranen tekee 3-4 maalin, vie joukkueensa johtoon ja tulee tärkeään paikkaan tämä maali. Leki johtaa 3-4. Hieno harhautus. Vei tuonne rystypuolelle ja nosti sopivasti patja yli. Ei tarvinnut kattoa asti nostaa. Hieno maali Lehtin pelaajalta. Kyllä, ei siinä ole kahta sanaa. Harmittava virhe tuossa tuli kyllä nyt tuolla alakerrassa Keupalle. Ja sitä kautta tuo läpiajo siitä Rike ja rankkareilta. Piristysruiske, kun sitten tulee seuraava paikka ja seuraava maali. Haaranen laukoo sieltä Keupa-pelaajien jaloista yläkulmaa. Ja nyt on sitten jo tuplasti siltaa Keupalla. 3-5. Kyllä oli tähän kohtaan tärkeä maali Lekille, kylmä suihku Keupalle. Oli hieno veto Haaraselta. Et nyt Haaranen ottaa ratkaisijan rooli, eikö hän tekee sen rankkarimaalinkin? Kyllä, joo. Joo, oli kyllä terävä ranne, lähtee hieno. Upea pelaaminen tuolta laidan vierestä, annetaan tuohon P-pisteiden väliin. Ja aivan yläkulmaan. Ihan sinne ylänurkkaan, kyllä oli napakka ranne, hieno. Niistä kahdesta ensimmäisestä pelistä, vaikka ei ne huonoja ollut Lekiltä nekään. Nyt on Keupamaali tyhjänä ja siellä ottaa torjunnan sitten Olli Tervo ja sitten kiekko on maalissa. Tyhjää maaliin laittaa Leki ja ratkaisee tämän ottelun. Pulinat pois. Peli on tasan 2-2 tämän pelin jälkeen. Joo, tämä ottelusarja. Ottelusarja, eli joo, kyllä. Peli avoin. Niin, kyllä se näin on. Ei voi mitään. Mun mielestä ihan oikea Keupa valmennus joudutaan tässä vaiheessa jo ottaa pois, kun kaksi maalia ollaan takana. Niin yrittää riskillä sitä kavennusta kahden maalin takaa ja siellä Leki tekee hyvää työtä, hyökkäjät karvoo tuolla.